Jos pätkä alkaa tasan 18.00, niin AT:lla pitää olla pikkusen aikaisemmin kyllä jo. Kyllä, minuutti aikaisemmin saa olla Anttia pienemmälle. Aha. Okei, onko se nyt parempi? Mä laitan sun ääniä täältä pienemmälle, niin se menee. Joo. Joo, mä en tehnyt mitään. Mä ajattelin vaan, että mä puhun jotain, että sä oot testattua. Onko nyt parempi? Sanokaa chatti. Joku muukin sanoo kuin Jaakko. No, eiköhän se sitä lähde. Kunhan kuuluu. Parempi hiian kovaa kuin liian hiljaa. On, on. No niin. Mitä Santille kuuluu? Ihan mukavaa tässä. Tässä on tälleen kun rallinäkökulmasta, niin tässä on digitoinut Safari-rallin karttoja tuolta 20 vuoden takaa. Se on vähän silleen, että jos sen kisan ajaminen on vähän tämmöinen seikkailu, niin se digitointikin on aika moni seikkailu, että siellä sarjan kilsan pätkää semmoisella karttakuvalla, mikä voisi olla sitten jostain tavallisesta 10 kilsan pätkästä, niin joutuu vähän miettimään, että mistähän tämä menee. Okay. Saatiin yhdeltä, en nyt paljasta nimeä, kun en ole kysynyt, että saako te julkistaa, mutta yhdeltä tehtäskuskikartturilta saatiin muutamia karttoja. Karttoja haltuun me niitä tässä nyt sitten pistetään eetteriin. Ja sitten kun mä sen Safari 2002 sain tuossa tehtyä, niin sitten Rallimapsin ylläpitäjä sanoi, että joo, mulla on tuossa arkistossa tuommoinen Safari 93 joku tämmöinen lehdistöpaketti, että en mä tiedä saako siellä tästä mitään, mutta se oli vähän semmoinen, että challenge accepted, ja sitten se on semmoista vähän salapoliisityötä, kun se kartta on semmoinen niin kuin peitepiirros, mikä on niin kuin tosi epätarkka, ja sitten siellä on semmoisia tekstuaalisia kuvauksia, että moskeijasta kilsan päästä käännetään vasemmalle, ja siinä on aikatarkastuspiste. Okay. Se on aika hauskaa. No, mä tykkään täällä sitä haasteista ja selvittelyistä. Joo. Se on, jos on aikaa ja tietoa ja ymmärrystä, niin toihan on joo, parasta. No, aikaa ei sillä ole, mutta aina vähän kerrallaan. Niin, kyllä. Sä teet kyllä huikeita duunia näiden kaikkien hommien kanssa. Ihan sama, no kiitos. Ja lähinnä mä niin kuin itselleni teen, että mä tykkään selvitellä näitä asioita, mutta sit se on mukava myöskin jakaa ne ihmisille, ettei vaan keräile mikään omaan laatikkoon niitä paperikarttoja, vaan pistää tuonne jakoon. Toivottavasti ihmiset, ketkä lukee noita sun vaikka näitä road previewta, niin toivottavasti ihmiset ymmärtäisi joskus myös antaa jotain taloudellista niistä. Mutta sä teet sitä vissiin nyt vielä toistaiseksi ihan vapaaehtoisesti, eikö? Joo. Ja Minarkki pisti siellä, että löytyy vanhoja Safarin karttoja. Täytyykin sitten pistää viestiä. Minarkille viestiä? Joo. Okei. Okay. Jos niistä saa jotain valokuvia, vaikka kännykkäräppyjä, niin niiden perusteella pystyy sitten digitoimaan kyllä. Onko sulla sulla on Twitterin sivu, sulla on, sit sulla on Facebookin sivu. Sulla ei YouTube-kanavaa vielä ole, vai onko? Eiku onhan sulla. Mulla on YouTube. Mikäs se sun YouTube-kanava oliko? Se on se It Gets Faster Now TV. Ai viimeksi niin, sitähän me viimeksi täällä ihmeteltiinkin. Et siellä on nyt mä tein tästä Ruotsistakin se höpötysvideo. It Gets Faster Now. Noin. Ottakaa sitten tämmöinen kanava, hei sitten kaikki siellä, ketä nyt on katsomassa, niin seurantaa, koska Antti tekee niin kovaa duunia, että tuo 229 tilaajaa on naurettava määrä. Nyt laitetaan tämä homma jonkinlaiseen rotiin ja saadaan sinne se vähän päälle 10 000 tilaajaa, niin Anttikin rupeaa saamaan jotain takaisinpäin. No 1000 alkuun riittää. Niin. Joo. Ja saa mainostaa myös ulkomaisille. Antilla on myös erittäin hyvä puhumaan. Antti on erittäin hyvä puhumaan. Antilla on hyvä. Sulla on itse asiassa tosi hyvä puheääni. Mä oon ollut jos radiossa töissä. Okei, no sen ehkä huomaa. Tai semmoinen pieni harjoittelu homma tai niinku siviilipalvelus tuolla yliopiston radiolla, mutta pääsin lukemaan uutisia ja tällaisia, niin se oli mukava keikka. Okei. Mutta mennäänkö me asiaan? Mennään asiaan. Ja sä sanoit, että sä et ole tutustunut ollenkaan tähän vielä. Niin. No mä luin tuossa tunti sitten tämän sun tekemän huikean joo epistolan läpi. Niin. Mutta pääpiirteissä on se, että puolet on uutta viime vuoteen nähden ja viime vuonna taas kaikki pätkät oli kaikille uusia, kun mentiin uuteen paikkaan. Että uuttakin nuottia saa tehdä, mutta uudet pätkät on ehkä vähän tylsempiä kuin vanhat. No mä katsoin tuossa muutamaa pätkää, mikäköhän se oli se yksi EK, mä ajattelin, että no niin kuin oli puheet, katsotaan noita uudempia, mutta se oli joku lauantain. Joo. Yeah. Ei kun se oli tämä sunnuntain eka, niin se alkuhan on tosi tylsää.
Joo, se tavallaan. Vähän on. Ja sitten se menee semmoiselle Mutta, pienelle röykkysemmälle osuudelle. joo, niin tehdään sellaista, että mä voin koittaa heittää jotain niitä aikakoodeja niistä videoista, että mihin kelaa, että voi vähän nähdä, että mitä sieltä tulee. Että ei tarvitse katsoa sitä 5 minuuttia putkeen, kun ajetaan suoraan tietä. Jaakko, ero pätkissä Uumaja ja Rovaniemi on se, että Uumajan pätkät on Ruotsissa ja Rovaniemen pätkät on Rovaniemellä. Joo, kieltämättä on vähän samanlaista luonnetta niissä. No on nämä musta paljon luonteettomampia nämä. Mitä niin, mutta siis videoita? Pitkiä suoriahan siellä Rovaniemellekin on ja sitten sellaisia, että sitten saatetaan mennä johonkin tosi pienelle tielle vähäksi aikaa. Mutta ehkä ne Rovaniemen pätkät on enemmän sellaisia erämaapätkiä, että näissä mennään jonkin verran sitten niin kuin maaseudulla ja mennään jostain talon pihoista. Paitsi, että nämä uudet pätkät on kyllä aika paljon sellaista, että mennään vain metsäteillä. Mutta... No aloitetaanko me tuosta ihan tuosta Shakedownista, koska sekin Joo. on täysin uusi ja... Sehän on varmaan aika lyhyt, eikö? Se on niin lyhyt, että jos sä pistät sen siihen 1,5-kertaiselle nopeudelle, niin ei siinä kauan nokka tuhisen. Sano, kun pistät käyntiin, niin mä pistän samaan aikaan. Niin... Kaksinkertainen aika nyt alkaa NYT nyt. Yes. Eli tämä alku on tällaista, niin kuin, ei ihan isoa tietä, mutta tällaista kylätietä, ja tämä on tällaista nopeata. Ja tässä on ainakin yksi hyvä mutka, semmoinen nypyn yli oikea, joka tulee tässä aika pian. Eli varmaan tässä. Nyt. Juh. Ja sitten tämä yhtäkkiä pujahtaa semmoiselle pienelle tielle, pienelle metsätielle, joka on kanssa aika kova vauhtista. Siinä on parisasta pitkää mutkaa, mutta tässä on sellainen jännä juttu tässä seikkarissa, että ei ole yhtään risteystä, vaan aina niin tiet vaihtuu toiseensa tälleen suoraan. Tosi kovaa mennään sitten metsäautotiellä ja sitten kohta tämä vaihtuu semmoiseen vielä pienempään tiehen, semmoinen ihan niin kuin metsäkoneura, että mennään ihan niin kuin puissa kiinni. Ei se mitään hirveän syheröistä ole, mutta kun ne puut on ihan ne tiessä kiinni, niin tosi hitaasti joutuu menemään. Tietysti tässä se nyt ei näytä miltään, kun ei ole lunta yhtään. Että sitten kun on Uumajassa on ilmeisesti tosi hyvin nyt lunta ja on niin kuin metrin korkuiset lumivallit ja sitten on niin kuin kovat lumivallit vielä, että ne on niin kuin jäätynyt. Joo, jostain mä luin, sä olit kommentoinut, että joku oli sulla Discordissa laitoin, että siellä on tosi hyvät tankat. Joo, joku paikallinen sitä raportoi. Nyt mennään sillä ihan pikkusella kärrypolulla, että niin kuin... Että ei nämä hirveän tiukkoja mutkia ole, mutta kun se on näin kapeata, niin ei hirveän kovaa pääse menemään. Ei, mutta on tässä on se, mikä tässä on hyvää, niin kuin jos miettii kuskin tiimin kannalta, niin viimeinen mahdollisuus tarkistella asioita, niin tässä on kuitenkin aika paljon sit, niin kuin myös tämmöisiä pitempiä mutkia, mitkä on se, ja sitten tämmöisiä nopeita suunnanvaihtoja, mitkä on ne tavallaan Kyllä, ne ratkaisemat asiat. Ja mikä on olennaisinta, niin tämä tavallaan kuvastaa tätä rallia, että tällaista tämä niin kuin on, että on tota niin kuin iso kovaa ja sitten on tätä pikkusyherä. Ja sitten on niitä pitkiä mutkia. Niin. Että ainoa mikä on puuttu jo risteykset, mutta en mä tiedä, niihin nyt tarvii varmaan autoa erityisesti. Niin, että jos nyt haluaa jotain jarrutuksia kokeilla, niin se on ehkä ainoa. Mutta... Joo, mutta niitä nyt pystyy testailemaan muutenkin. Että onhan tässä Joo. paljon semmoisia, että niin kuin tullaan kovaa tiukkaa mutkaa, mikä on tavallaan niin kuin ihan kuin risteys, mutta siinä puuttuu vaan risteysmerkki. No joo, ehkä ihan niin selkeätä hidastusta, mutta joo. Ja tässä lopussa tullaan sitten ehkä pikkusen paremmalle tielle vielä ihan hetkeksi, mutta sitten tässä on jo pian maali. Täytyy kyllä sanoa ihan oikeasti, että tämä shakedown on nyt ainakin, niin kuin, jos muut pätkät on sitten tylsiä kovavauhtia, niin tämä on, niin kuin, tämähän on ihan hyvä pätkä. Joo, ja nimenomaan se, että on sellainen, niin kuin tämä tekee tehtävänsä sillä, että niin kuin kuvastaa niitä oikeita pätkiä. Morjesta Joonas. Kuusi olisi tarkoitus kiertää tuolla. Ja hyvää iltaa vaan kaikille. Tervetuloa messiin. Antti L. on tässä mun kanssa tosiaan vauhissa. Ja Antti L. on It's Get Faster Now-sivuston ylläpitäjä ja tekee huikeita kontsaa ja huikeita duunia sinne. Morjesta vaan kaikille. Liitty myöhemmin. Harvoin on shakedowni noin hyvä. Siis tiedätkö sillä tavalla, että se vastaa oikeasti rallin olosuhteet? Kyllä. Niin kuin okei, Suomi nyt on joo, mutta Suomenkin shakedown jo oli aika tylsä tänä vuonna, mutta Suomessa niin, on yleensä en mä ainakaan sitä Rannankylästä sanonut, että se olisi vastannut niin kuin se rallin olosuhteet. Ei kukaan sanonut. Pikkotiet ja hypyt, mutta tota. Mut niinhän se on ylipäätänsä aina, että vaikka joku Portugalikin, niin ajetaan jossain helvetin stadionilla puolet kisasta. Niin. Ja nyt on Sardinia vielä vähemmän ja... No Kenia nyt on ehkä semmoinen, mikä ei siellä ole niitä vaihtoehtoja niin hirveästi, niin se nyt on jollain tavalla vastaan. Eippu, tulee YouTubeen, mun YouTubeen ja varmaan Anttikin
saa laittaa toki omaan YouTubeen, jos haluaa laittaa. Ei kun pistä sää vaan, mulla on se oma video siellä jo. No niin, huutomerkki YouTube-eippu, niin sinne tulee tästä, kunhan huippumoderaattori, niin Rakki, DJ Rakki kerkee leikkaamaan, niin tulee ihan lähipäivinä toivottavasti. Mutta shakedown oli hyvä, siitä pisteet ruotsalaisille. Joo. Kyllä. UME-sprintti on varmaan sama kuin viime vuonna, eikö niin? Vai mitä olet sanomassa? Olin sanomassa sitä, että tavallaan reitiltä on niinku poistettu myöskin pätkiä, koska on uusia pätkiä. Ja niinku tavallaan usein, kun mä yritän näissä reittiennäköissä niinku muistuttaa ihmisiä, että millaisia pätkiä nämä on, että mitä niillä on tapahtunut, niin nyt on niinku kaikki pätkät tai mutkat, missä on jotakin viime vuonna tapahtunut, niin kaikki on otettu pois. Okay. Eli esimerkiksi just tässä Uumajan yleisöpätkällä, kun Evans meni siitä lumipenkan yli. Niin se loppui niin, sille suoralle. Niin, se loppuu nyt jo vähän aikaisemmin, ja mitähän, no siellä tästä Uumajan pätkästä on sitten se pidempi versio, niin siinä oli ekassa risteyksessä vähän meni jarrutuksia pitkäksi, nyt se on muutettu eri suunnasta tulemaan, ja sitten se pätkä, missä Evans veti pihalle, ja oli 140 keskinopeudet, niin sitä ei ajeta. Se, missä Breen meni pihalle ja Lindholm meni pihalle, sitä ei ajeta. Se, missä Katsuta kävi hangessa ja Greenspeed peruutteli, niin sitä ei ajeta. Se, missä Neville kävi penkassa, niin sitäkään ei ajeta. Et niin kuin kaikki joutuu tavallaan silleen, että jos yrittää jollain tämmöisillä tapahtumilla muistutella, niin tästä nyt ei niin kuin mitään vanhaa tapahtumaa. Oliverin paikka maukas Uumajan pätkällä vissiin tänä vuonna. Mä en muistakaan tällaista. En minäkään. Oliverin paikka. Maukas Uumajan pätkällä vissiin tänä vuonna. Okei. Okay. En muista. Tämähän on aika siis, no ei se nyt tylsä ole toi missään nimessä, mutta ehkä vähän tylsä tommoinen. Mutta nämä on näitä super special stageja, niistä nyt ei saa niin, olla hyvä. Tämähän on oikeastaan vähän erilainen pätkä silleen, että tuossa alussa mennään sellaisia niin kuin metsä, vanhaa jotain sotilasaluetta, että niin kuin suoria risteyksiä ja sitten tullaan sinne areenalle, missä on ne muutama keinotekoinen hyppy, niin että onhan se niinku yleisöpätkäksi todella hyvä, mutta sitten kun se sama pätkä ajetaan sunnuntaina poverina, niin siihen se mun mielestä ei enää kelpaa. Ei, poveriksi tämä ei kelpaa kyllä. Niin kuin mun ajatusmaailmassa mä en ymmärrä mitenkään, että toi voi olla poveri. Mä luin tuosta EVRC:n kommenteista, että Oliver on mennyt ekan risteyksen pitkäksi tällä huomiosprintissä. Eli näitä tällaisia tällä pätkällä on, että on pitkä suora ja sitten 90 vaikea. Vaikea löytää sitä jarrutuspaikkaa. Eikö sehän meni pitkäksi, joo. Se oli yksi semmoinen oikea. Se ei ollut risteys kylläkään, mutta oikea. Okei. Okay. Joo, koska me katsottiin... Onko tällä pätkällä muita mutkia kuin risteyksiä? No, kuitenkin. Anyway. Tällä pätkällä oli myös semmoinen jännä juttu, että tämä oli niin kuin jäädytetty ja sitten jotenkin se muuttui niin kuin koko ajan liukkaammaksi. Jos katsoo näitä tuloksia, niin Kallia jo pohjat, kun se oli ekana, ja sitten Neville oli toka, se jäi sekunnin, sitten menee nämä erot johonkin noin 7-8-9 sekuntia, eli niin kuin puolitoista sekuntia kilosalla, 5 kilosan pätkällä, ja kaikki valitti, että on hirveän liukasta, että jotenkin ne jarrupaikat silleen kiillottu. Että... Joo, niin oli. Sitä liukkautta kaikki valitti viime vuonna. Joo. Aurattu eri tavalla tänä vuonna, okei. Okay. Mielenkiintoista. Mutta toihan on torstai-iltana, eikö niin? Tämä ajetaan sekä torstai- että perjantai-iltana. Joo. Viime vuonna ajettiin pelkästään perjantai-iltana. Joo. Se on ihan hyvä, että ne... Koska mun mielestä jos ralli alkaa torstaina shakedownilla, niin sehän on kaikille siis ihan tervajuontia se, että jos ei torstaina oikeasti tapahdu mitään. Ei edes seremonia startti, vaan että siellä pitää olla jotain actionia. Se on ihan turhaa. Hyvä, että se on nyt otettu siihen mukaan. Se on kaikille niin kuin ihan rahahukkaa, jos sinne pitää sen takia tulla jo keskiviikkona, jos haluaa katsoa siis niin kuin katsojana vaikka, että haluaa katsoa shakedownin ja kyllä nähdä kaiken. Joka päivä päättyy tuonne tälle pätkälle, eli torstai ja perjantai on tämä sprinttiversio, ja sitten lauantaina on se pitkä versio, ja sitten vielä se sunnuntain poveri on se pitkä versio. Okei. Okay. Eli se loppuosa ajetaan 4 kertaa. Joo. Toivottavasti tulee telkkarissa jotain muutakin kuin sitten sitä pätkää. Loppuosa, niin. Niin. Niinpä. Viime vuonna taisi olla silleen, että ei ollut muita TV-pätkiä.
Ei, ne kuvasi sitä aika paljon sitä loppuun. Eikö siellä Niin. oli siellä yksi kamera jossain muuten aikaisemminkin? Sillä... Niin, all liveissa varmaan on kyllä, All liveissa mutta oli, tarkoitin joo. sitä, että kun yleensä tulee Niin, lauantaina niin kuin niin, niin. yksi pätkä ja sunnuntaina tulee poveri 2 kertaa ja näin poispäin, mutta se selviää kohta, että miten ne sieltä näyttää. Pandakarhu 99, kiitos tulla seuraamisesta, tervetuloa. No nyt on torstai käsitelty ja Joo. siirrytään perjantaihin. Joo. Bradby ajettiin viime vuonna, sen mä Joo, muistan tämä nimeltään. Oli viime vuonna lauantain eka pätkä. Tämä on tämmöinen rallin hitain metsäpätkä, tämmöinen aika tekninen pätkä. Halutaanko me katsoa tästä jotain vai? No. Ootas nyt, onko tämä se... Joo, tämä on se, mikä on aika röykkynen se alku, eikö? On se, joo. Joo. Mä laitan tuonne Discordiin onboardin parin vuoden takaa Ekströmin. Olikohan toinen puolusta vai mistä, jos haluaa vähän katsella, millaista se on, mutta... Voidaan vähän katsoa. Mä en ollut sitten linkannut tuohon blogin juttuun. Ei se mitään, katsotaan me tästä. Antaa ääntä vähän lisää, katsotaan tästä nyt hetki. Tää ei kauan oikeasti. Miten sulla on aikaa? No, semmoinen 1,5 tuntia oli ajatus. Noniin, että niin kuin... joo, se on ihan hyvä. Ihan hyvää vauhtia tää tässä nyt etenee, ettei mitään. Hätää tunnu olevan. Mutta tämä pätkä on tosiaan tällaista niin kuin metsätietä ja alussa ehkä pikkusen nopeampaa ja sitten tullaan sen niin kuin voimalinjojen alle, missä sitten mennään Juu. vielä vähän kovempaa ja sitten tulee semmoinen tosi syheröinen ja hidas osuus. Juu, sitten on yksi suora, missä on yksi hyppy, niitä ei tässä rallissa kauhean monta ole, mutta siinä on hyppy ja sitten risteyksestä oikealle ja sitten se toinen tie on pikkusen leveämpää ja pikkusen nopeampaa. Joo, nyt tullaan sitten, tässä on se eka vähän kapeampi osuus. Niin. Varsinkin jos on lunta paljon. Niin... Tässä on muutama aika hyvä katselupaikka muuten. Tällä osuudella. Joo, taisi olla TV-kameratkin just tässä. Siis niin kuin online. Joo, niin oli tuossa äsken. Joo, niin oli tuossa äsken paikka. Nyt tullaan sinne voimalinjoille ihan kohta. Ei vielä, ihan tässä oli vielä. Aina kun rallissa on voimalinjoja alle, niin jotain tapahtuu. Sen voimalinjojen jälkeen, kun mennään siitä joku 1,5 kilsaa, niin sitten on semmoinen, täällä ammattikatsoja paikalla, niin on semmoinen hyvä runkipaikka oikein. Okei. Tulee silmille ihan helvetisti ja ihan kääntyy valtapa. Nyt tulee voimalinjoille. Mutta tämä on kyllä just sellainen pätkä, että ne puskurit lentelee, kun on isot penkat ja kapea tie ja kääntyy koko ajan. Nämä jarrutukset oli viime vuonna ihan helvetin liukkaita. Tämä jostain syystä se kiillottu se pinta, niin tämä, kun sitten tästä kun lähdetään menee takaspäin, on semmoinen alamäki ja siellä semmoinen vasen, niin se oli aivan helvetin liukasta. Mitä siellä tulee chattiin tulee hyviä vinkkejä. Kasperi M. on selvästi ollut paikalla ja on käynyt ilmeisesti niin, nytkin siellä. Kun sanoi, että aurattu eri, tai Joo. siitä huumeen pätkistä, että aurattu eri tavalla, niin Kyllä. täytyy muistaa lukea kommentteja. Jaakolle kommentti, että Emil kaatui perjantaina, se oli toka pätkä. Mutta sitä ei aita tänä vuonna. Se oli se pitkä pätkä, missä myöskin Breen meni pihalle ja tänäkinlla hajosi se hybridi, jos täytyy pystyä. Se piti olla tänä vuonna se pätkä, mutta siellä oli taas sitä poronhoito-ongelmaa sitten, niin ne joutuu vaihtamaan sen tylsempään pätkä. Se olisi ollut ihan hyvä pätkä kyllä. Kohta tullaan siihen yhteen paikkaan, mitä mä sanoin. Nämä oli ihan helvetin liukkaita, nämä jarrutukset tässä nyt, mitä tulee täältä tänne. Tämä tulee vähän silmille, tämä vasen tämä. Tämä oli ihan semmoinen, siis vaikka oli niin kuin kisa-autolla, niin näytti vaan inkaarista, kun katsoi VRC:llä, niin tulee silmille ihan vähän jokaiselle. Jotain siinä yllättävää oli siinä jarrutuspinnassa. Mun mielestä tämä on hyvä pätkä sille, että on yksi tämmöinen teknisempi tässä, kun nämä muuten on sitten niin suoran tien ajelu. Niin siis jos ne olisi tämmöistä tyyliin kaikki nämä tuon alueen niin. pätkät, niin sittenhän tämä olisi hieno ralli, koska olisi niin, lunta ja... Ja jos kaikki olisi tällaista, niin olisi se ehkä vähän tylsää, että kyllä sitä kovaakin... Joo, kova pitää olla, mutta ei kyllä, mutta se, että olisi niin kuin enemmän tämmöistä, kun nyt on niin kuin, tätä on niin vähemmistö osa on tätä. Joo. Mennäänkö seuraavalle pätkälle sitten? Mennään, mä näytän sen paikan vaan tästä. Aivan joo. Sitten tulee nyt. Tää on
eikä ollut vielä. Tämä, mutta tämä ei ole etumerkillä. Versel. Tämä on semmoinen. Mä en tiedä, mitä kohtaa sä tarkoitat, kun mä en näe sitä itse. Ai niin, sä et näe mitä. Niin, mutta ei se haittaa. Ei neljä, viiden minuutin kohdalla semmoinen lyhyt vasen ja pudottava oikein, mikä on tässä ollut näköjään etumerkillä, mutta sitä ei ole, tai risteyksellä, niin, mutta se ei ole VFC-kisassa. Voi olla, että kansallisessa kisassa noi käyttää tosi paljon noita viitotuksia, vähän silleen niin kuin, mun mielestä ne on aika samat viitotussäännöt kuin tuolla Englannissa, että ajetaan vähän niin kuin pimeäseen, niin sitten on tosi paljon viitotuksia. Joo. No, Bradbury on tuttu pätkä viime vuodelta, ja siellä on, se on hyvä pätkä, ei siinä mitään. Joo, se on, sitten mennään kans tuttuun pätkään, eli viime vuoden poveri ajetaan sitten jo tässä kohtaa. Okei, okay. Aina on siirtynyt. Ja tämä on taas niin sitten semmoinen, että tässä on niin alussa ja lopussa niin sellaista isoa kovaa, ja sitten keskellä vähän kapeampaa ja teknisempää, mutta yli noin kuin kokonaisuutena tosi nopea pätkä. Ja siis ihan pätkän alku on ihan herkkua. Mä voisin itse asiassa tästäkin on tuon Ekströmin. No, video. Mä heitän sen sulle, niin voidaan katsoa sitä alkua vähän. Se alku on vähän sellaista niin kuin, enemmän sellaista, mitä niin kuin oli tuolla Vermlannissa. Ah, tämä on tämä pätkä. Joo, aina pitää saada tai mun pitää aina saada yksi, niin kuin tiedätkö, vaikka 100 metriä pätkästä, niin mä yleensä muistan aina heti. Niin just. Ja sekin on tavallaan mulla ideana tässä blogissa, että pistäisi jotain videopätkää aina, että sitä niin kuin muistuttaa, että tämä on tämä pätkä. Niin. Mutta sitten kun tästä ekasta osuudesta selvitään, niin sitten rupeaa tulemaan niitä kilometrin mittaisia suoria. Kyllä. Se on mun mielestä vähän tylsää. Niin on. Mutta tässäkin on sentään nyt tämä vaihtelu, että mennään ensin tällä niin kuin pelloilla, ja tämä on tällaista vähän leveämpää tietä. Ja sitten käydään metsässä ja sitten taas tullaan pelloille. Kun sitten ne uudet pätkät on sellaiset, että ollaan siellä metsässä ihan alusta loppuun, eikä siellä niin kuin ole mitään. Mutta tässähän tulee se oikea risteys sinne pienelle tielle, eikö? Tässä on aika montakin oikeita risteys. Mutta se... Kiitos. Ja siis ensimmäinen oikea risteys on aika tiukka. Niin. Siinä on semmoinen jotenkin niin kuin... Se putoaa niin vähän pienen alamäen jälkeen, eikö? Eikö se ole se? Mä muistaanko nyt väärin sen poika? Tässä on niin monta oikealle kääntyvää risteystä. Tämä pätkä menee jotenkin silleen, että niin aina tie kääntyy paljon vasemmalle ja sitten taas tulee risteys oikein. Mä en muista, mikä se niistä on, mutta tässä on myös näitä ahtaita talonpihoja, niin mikä on aika hauskoja, että mennään ihan silleen. Niin kuin... Ja se tulee nyt täältä tämän vasurin jälkeen tulee eka risteyseksi. Tulee. Tarvitaan kyllä mennä vielä vähän aikaa näitä pitkiä suoriin. Ei kun niin, mennäänkin. Joo, me ollaan tässä nyt. Tämä on huikean kova vauhtisia paikkoja. Eka risteys tulee jossain 2.50 kohdalla. Joo. Joo, eka risteys on kyllä, mä kelasin siis sinne itse, niin se on talon pihasta. Joo, mutta tämä ei ole se, mitä mä tarkoitin. Mä tarkoitan sitä, mikä kääntyy sen pienemmälle tielle. Se on sitten varmaan seuraava. Mä en näe tuosta ihan missä kohtaa sä oot menossa videolla, mutta 2.50 kohdalla. Tästä tulee se eka oikea tästä talonpihoissa. Joo. Sitten tästä mennään vähän eteenpäin. Sitten on se alamäki ja tiukka, takapiikki oikein, mistä mennään sinne pienemmälle tielle. Niin se on niinku semmoinen taas, niinku jos nyt miettii kuskien kannalta, niin mitkä on hyviä, siis katsojien kannalta, että pitää osaa vaihtaa sitä rytmiä. Kyllä. Tämä on, siis se pienempi. Kapeampi ja teknisempi tie, mutta kovaa mennään silti. Mennään tosi kovaa. Tässä oli hyviä semmoisia, niin kuin toi Kasperikin on kirjoittanut, jos nyt haluaa katsoa tökköjä, niin tökköpaikkoja kyllä löytyy pikkutiellä paljon. Onpa takaa jäykkä toi auto. Herregud. Eikö tässä kohta mennään tämän talopilan lähi, ja sitten puhutaan alamäkeen, ja sitten on semmoinen lyhyt vasen, ja sitten on semmoinen tiukempi oikea kohta. Mutta mä sekoitin paikkaa. Mäkin sekoittelen paikkaa, on se hyvä. Täällä kun on toista kertaa vasta katsoa. Mäntyosuuden jälkeen tulee taas tiukka takapiikki oikea. Niin tulee, joo. Nyt mennään ensin vasemmalle. Sitten kun on se takapiikki oikein menty, niin sitten täytyykin oikeastaan video pistää poikki, kun tämä pätkä lähtee semmoiselle osuudelle, mitä ei aita M-rallissa. Just.
Nyt tulee sitä mutta eiköhän tästä taas niin olennainen välittynyt, että tässä on niin kuin iso, kova ja tiukkoja risteyksiä ja sitten vähän kapeampia osuuksia. Tämä on mun mielestä hyvä pätkä, että vaikka tässä on niin kuin sitä nopeata osuutta, niin on myöskin sitä vaihtelua. On, on. Ja myöskin hauska sille, että on niin kuin kaksi täysin erilaista pätkää heti tuossa alussa, että on hidas ja nopea pätkä. Joo. Tällä osalla lähti kärjen jengiltä takapuskuri ristyksen jälkeen 200 metriä. Niin, eikö se ollut semmoinen vasen Kasperi sen risteyksen jälkeen? Toi takapiikki, mihin jäätiin, niin siitä olisi tullut pitkä suora ja sitten semmoinen talonpihassa 90 vasen. Niin, vasen. Joo. Joo. Se on se, missä jäi puskurit varmaan, koska se on semmoinen, se pyytää sinne aika kovin ja se kirraa siitä aika hyvin alta pois. Eikö nopea oikein? Okei. Okay. Joo. No ei se mitään. Mennään sitten nopeat oikeat. No, mennään seuraavalle EK:lle. S4, se on uusi. Tässä on hyvä huomata, kun on tämä video tehty niin aikaisin, että reitti ehti jo muuttua, että tuossa niinku 1 ja 6 minuutin välillä on sellaista osuutta, mitä ei sitten ajeta. Okei, okay. Ajeta, hyvätäänkö suoraan mennään vaikka suoraan sinne 6 minuuttiin. Niin... Tässä on siis alussa sellaista pientä metsätietä ja sitten tullaan tuollaiselle tuulivoimala-alueelle ja kun nuo tuulivoimalan huoltotiet, niiden täytyy olla semmoisia tosi leveitä ja niin kuin pyöristetyt mutkat, että niistä mahtuu pitkillä rekoilla ajamaan, niin siellä on mutkaa kyllä, mutta ei mitään oikein kunnon, tai niin kuin en sanoisi, että on, tai siis sanoisin, että on aika helppoa ajaa, kun on sellaisia leveitä teitä ja pitkiä mutkia. Joo. No, lähdetään tästä menemään. Eli tämä on täysin uusi pätkä, tässä ei ole mitään viime vuoden ei osuutta. Ole mitään. Okay. Eikä ole missään kyläkisassa tiettävästi ajettu. Tämä on vähän saman tyylistä kuin se yksi viime vuoden pätkä, mikä oli myös tuo voimalaitosalueella kyllä, niin kuin toistaiseksi on. Joo, just se oli se, missä Priin meni pihalle. Niin, niin. Niin. Siellä mentiin tuulivoimalassa, mutta tämä on jotenkin niin kuin high bubble tällaista ihan muuta. Aivan tällaista moottoritietä. Toki tämä kamerakin on laajalla linssillä, mutta kyllä se niin kuin näkee tuosta kartaltakin, että ei siellä oikeasti ole mitään mutkia, että ei se niin, kuin niin paljon vääristä. Ei. Mikä sulla on tällä hetkellä aikakoodi videossa, niin voidaan synkata. Mä pysäytän 7.13. Noniin. Sori, mä odotan. Lähdetään samasta. N-Y-T. Nyt. Noniin. Jos nyt muistan oikein, niin ollaan semmoisella 2,5 kilsan mittaisella suoralla. Kyllä. Siinä voi kartturi vähän tehdä ristisana tehtävää. Sudokua pystyisi ratkaisemaan. Joo. Toikin oikein menee kaasupohjassa. Pistää Twitterin kommentit. Eihän tässä tarvii nostaa. No nyt tarvii vähän jarruttaa tähän. No ei paljon kyllä tähän. Tosi vaikea arvioida kyllä, mutta... Kyllä toi menisi ihan pikku ehkä hipasulla. Ja sitten alamäki jarrutus, risteys. Risteys oikein, joo. Ei kun vasen. Vähän pieni. Ne vasen, joo. Vähän kapeampi tie. Että nyt niin kuin poistuttiin sieltä tuulivoimalla huoltoteiltä, metsäautoteille, mutta siis sairaan kovaa täälläkin mennään. Siis tämä koko loppupätkä tulee olemaan tällaista, että tässä on pari hyvää risteystä, pari yksittäistä tiukkaa mutkaa, muuten mennään ihan täysiä. Siis tämä on ihan kaikkein tyylisin näistä uusista pätkistä, tässä ei ole niin kuin mitään. Tämä on ihan suoraava. Niin joo. Tämä on se niin kuin mun mielestä se järjettömyysjärjestäjältä, että kun tuoltakin nyt varmaan löytyisi luonnepätkiä, niin miksi laitetaan tämmöisiä niin kuin... Niin, en mä tiedä, onko niillä sitten jotain ongelmia saada lupia niihin teihin vai... No on niitä porohoitojen takia. On sielläkin saamattomia sillä, että ei niin kuin hoida näitä asioita ajoissa, kun tuntuu, että koko ajan ollaan ihan viime hetkellä. Että no ainakin yksi... vuonnakin taas oli jotenkin silleen, että pari viikkoa ennen kisaa vasta sitten oli niin kuin luvat selvillä. Joo, yksi nimeltä mainitsemalla henkilö ainakin sanoi viime vuonna jo, että nämä on ihan saamattomia tekemään niin kuin oikeasti asioiden eteen oikeassa aikataulussa asioita. Kelaapa tuonne kohtaan 12 minuuttia, niin tulee ihan jännä vaikka. Mä en sano etukäteen mitään. Koskas mä käynnistellään? Sano vaan. 3, 2, 1, nyt. Nyt on 12. Eli hakku aukeaa pitäisi näkyä. Juu, nostaa ylämäkeä. Meinaatko sitä vasenta vai? Niin, risteys. Joka oli vähän silleen, että ei se näkynyt siinä. Otetaan uudestaan. Ei siinä mun mielestä ollut kyllä mitään. Okei. Okay. Mä ajattelin, että se on silleen...
sillä, että sitä ei niin kuin näy tavallaan sitä vasta sitten, kun pitää jo oikein jarruttaa, että se voi olla ihan... No pimeässä vallissa joo. Siinä tulee, niin. Täältä tullaan, pao, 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 pao. Ei toimi. Liian selkeä. Jep. Sitten täällä on... Niin, varmasti joo. Toinen hauska semmoinen tuplariste, jos mä en muista aikakoodia, mutta semmoinen, että tullaan niin eturisto vasen ja sitten heti eturisto oikein. Niin se on hauska. Joo. Ja taas mennään kaasupohjassa pari kertaa saa vai? Joo. Ihan sairaan pitkä. Semmoinen ylämäki suora. Tuo on varmaan kuskit tyytyväisiä pätkän maalissa. Tai kuskit on varmaan, mutta kartturit voi olla vähän silleen, että niin joo. Näissäkin on sitten, että miten sä teet eroja, kun... Jassari ei kaiveta. Että... Tai voit sä mennä Jassari kaivaa Gassin Skodaa, koska se ei aja. terve menoa, kerro, koska saatte ylös. Niin, että miten tällä pätkällä teet sitten eroja, kun kaikki ajaa sitä samaa 190. No joku ei nosta yhtään joihinkin kanttipaikkoihin. Sitten tulee meinaa eroa. Niin. Sehän on se juttu, että kun tuossa on, vaikka tuossa on joku pienikin, siis millä sä teet, sanokaa nyt, jos mä olette eri mieltä, mutta millä sä teet eroja osuudella, jos sulla on aika 5 kilometrin suora, ja siinä on 2 semmoista kanttipaikkaa, että meneekö kaasupohjassa vai teenkö huttunoston tai sidonko vähän vasemmalla, niin kun sähän et hävii yksistään siinä mutkassa, missä sä teet sen noston tai pienen jarrutuksen, vaan sä häviit sen koko saatanan seuraavan suoran. Niin, se on ihan totta kyllä. Ja kaikki nuo risteykset, mitä tuolla on, niin jokainen niistä on nuotilla tärkeä. Niin. Että kun se ei ole niin kuin... Taisi pausittaa video juuri tuohon tuplaristeykseen. Okei, odotas mä otan vähän taakse. Morjesta, Risto. Tupla vasen. Onko tämä vasen? Tuplaristeys. Ah, vasen ja oikein. Oikein. Joo. Tuolla lähtee tuosta kyydestä, niin ei tarvitse varoittaa sen verran kaukana. Nyt mennään vähän pienemmälle. Mutta onko tämä samanlaista saatanan lentokenttää? On. Mutta tämmöiset paikat. Nyt ollaan ajassa 14.18. 19, en tiedä näet Santti. Joo. Niin, vaikka tämmöinen vase. Niin kuka vetää tämän ilman pienentäkään nostoa, niin... Sitten sä häviit tässä, niin. Koko tämän matkan, niin sä häviit sen niin parikin saa tunnissa. Kyllä. No se on vaikea sanoa, kun toi kameran linssi voi hämätä sen verran, ja sitten tulee ne lumipenkat siihen, että millaisia mutkia ne oikeasti on. On, mutta niin kun, että on siellä niin kun mutkia, mutta on tosi paljon suoria. Ja sitten niin kun yhtään niin nyppyä tai hyppyä, että niin kun ylös ja alas mennään tällä pätkällä paljon, mutta niin kun sellaista terävää nyppyä ei ole laisinkaan. Joo, mun puolesta voidaan siirtyä taas eteenpäin, koska tässä ei ole niin kuin mitään nähtävää, että sitten oikeastaan seuraava pätkä okay. Onkin sitten niin kuin rallin paras osuus sitten, kun mennään lauantain ekaan pätkään. Norby, tästä taas... sä puhuit tästä jo niin kuin kauan aikaa sitten, täällä oli jotain hyviä paikkojakin, siis niin kuin, ja tää oli hyväoloinen pätkä. Joo, sanoppa taas sitten, kun pistät videon käyntiin 2x-nopeudella, niin synkronoidaan. Aloitetaan ihan alusta. Ja tämä on uusi pätkä kansaksi, niin? On, joo. 2x-nopeudella. Niin. Joo. Tai oikeastaan mä sanoisin, että voidaan pistää vaikka 1.5, koska se ehkä niin kuin, se fysiikka menee ehkä jostain vähän liian niin kuin luonnottomaksi, jos katsoo sille 2x:llä. Niin. Okei. 1.5? Niin. Mun mielestä ihan mielenkiintoinen, että on tällainen ääripään pätkä. Tarkoittiko Joonas sitä äskestä vai? Niin, varmaan tarkoitti, että... Ja onhan tuossa niinku 3 ihan täysin erilaista pätkää, nuo perjantain pätkät. Se piti vielä muuten perjantaista, niin sano vaan, jos oli joku kommentti tuohon. Sano vaan ensin, mä sanoisin. Että perjantai on aika lyhyt sillä, että on vaan joku pikkusen päälle 100 kilsaa niitä pätkiä. Jos ajatellaan sitä, että Kalle siellä ekana tiellä ja etenkin sitten se tokalenkki tulee olemaan varmaan hankala, kun on niiden pikkualtojen muusit siellä, että niinku ihan hirveästi ei sitten häviä siellä, kun voisi olla sitten myöskin 150 kilsaa vaikka. Putsattavaa. Ja mahdollisesti niin. Sitten vielä, jos se uumiosprintti on samanlainen kuin se oli viime vuonna, että siellä sitten taas saa pikkusen takaisin. Niin... Aivan. Mutta toki keliolosuhteista ei tiedä, että jos rapsauttaa tuoretta lunta siihen, niin sitten ei kyllä mitään tehtävissä. Aivan.
No se on ylipäätänsä, jos sieltä tulee tuoretta lunta, niin ei ole paljon tehtävä kärkipäivällä. Niin, mun piti siitä äskeisestä pätkästä sanoa, että joo, on hyvä, että on ääripään pätkiä, mutta tollaset, toi menee mun mielestä jo vähän niin, kuin niin sanotusti yli ääripään pätkää, että mennään vaan niin kuin viittavalle vitun paljon koko ajan, kun ei se ole kivaa. Siis totta kai, aina on kivaa ajaa kaasupohjassa, mutta semmoinen, että mennään vaan ja ei tarvitse tehdä yhtään mitään, niin ei siitä nauti oikeasti yhtään kukaan. Ja sitten vielä, kun se olisikin vaan toi yksi pätkä, mutta kun niitä on aika monta. Totta kai pitää olla erilaisia pätkiä, mutta joku järki. Mutta ne on jokaisella omat mielipiteet. Mutta pistetään tästä Norby pyörimään ja nautitaan. On noin kanttipaikat sitten myös autolle kunnon tehotesti. Kyllä mielenkiinnon, myös mielenkiintoinen Aeron kannalta, mikä on paras kompromissi downforce ja ilmanlastuksen kannalta. Niin, ja sitten, että kulkeeko Hyundai vielä 10 kilometriä tunnissa kovempaa huippunopeudella kuin Toyota. Ei kulje. Voisin veikata sen, sen voisi sanoa jo nyt. Viime vuonna Ypresissä sen huomasi kyllä, että siellä on pitkiä suoria. Kyllä. Mutta ei sillä käynyt montaa sekuntia tämmöisen pätkän aikana saa sitten. Ei. Kyllä ne aerokin pitää toimia sitten noissa kovissa mutkissa. Koripallofani, iso kiitos seuraamisesta muuta. Tässä rallissahan me nähdään nyt sitten se, että miten paljon toi on vaikuttanut asiaan, että Toyotalla ei ole enää niitä skuppeja niiden ilmanvastukseen. Joo. Niiden ilmanvastukseen, se on ihan mielenkiintoinen nähdä se asia. Että onko siitä, ja miten on muuten. Siis jos aikoja katsoo Montessa, niin aika paljonhan nuo autot on kehittynyt vuodessa. Joo, kyllä. No niin, aloitellaanko? Joo. Onko sulla valmis? 3, 2, 1. Aja. Vetoja. Niin. Ja tämä on kokonaan uusi pätkä kanssa. Joo. Ja taas mennään tällaisella niin kuin ylätiellä, eli tällaista niin kuin keskileveetä. Ja tässä on sitten nyppyä ja mutkaa ja erikseen ja yhdessä. Ja on niin kuin sitä paikkaa sitten. Paikka. Eka mutka on niin herkullinen kyllä. Heti toi vasen on paikka. Niin se kirraa ja sitten menee niin, vielä nykyyn yli. Jatkuu vielä toiseen yli. Tää ei ainakaan mennä pysyä tiellä tää videon kuvaan. Sitten on taas ihan... Eikö se ole kamera heilu, saatana. Tääkin on pieni paikka. Tässä on heti pari paikkaa tässä alussa. Niin on. Siis tässä on enemmän kuin koko muussa kisassa yhteensä. Mikä video täällä... Eikö sulla joku äänivideo tässä taustalla vai? Se videon tekijä on muistaakseni pistänyt tähän, jos laitetaan ääntä päälle. Okei. Mutta tota, joo. Otettiin ne pois. Tämmöistä kuin se olisi. Totta kai sitten sitä kaasupohjassakin osuutta voisi olla. Joo, ja siis tässä on vähän nyppylääkin silleen, että ei ole ihan vaan niin tasasta suoraan. Ja sitten, en mä tiedä missä kohtaa sai mennä, mutta tämä siltamutkakin on ihan yllättävä. Toki taas ehkä nuottikisassa se nyt tiedetään, mutta sitten täällä tulee vielä niin kuin paikkojen paikka. Okei. Tuleekohan se tässä 205 jälkeen tulee. Mä oon 155, mä pysäytin äsken hetkessä. Joo. Paikkojen paikka tulee nyt. Hyvät katsojat. Tosin valitettavasti kuvaajalla katkee filmi siinä, kun tulee auto vastaan, niin sitten se on siinä. No, tämä on sellainen pimeärallin paikka. Joo. Jos tässä nuotikisassa kyllä... vielä tulos, niin en taputtelisi. Niin. Jos Gassi Skodaa tuolta kaivettaisiin, niin sais juosta saatana Englantiin lenkille. Sitten tulee myös, kun tulee tuohon maatalon pihaan, niin näkyy nyt tuo navetta, niin sen taakse taittuu aika hauskasti kanssa sellainen sumppupaikka. Tulee siimaa vähän enemmän kuin Jukola-miestissä virallinen katsealue ja nakkikiskat ja kaikki herkät. No niin. Toi jos huomiolla pimeässä kisassa, niin varmaan. Niin, mitä muuten Kasperi sanoi aikaisemmin noista katselupaikoista tosi kauan sitten jotain? Tälle pätkälle pääsee maalista ja lähdöstä yksi yleisöparkki keskelle. Mainoskatkoja tulee kuin Spedens-peleissä. Silviera Tatsini, sä tiedät, miten sä pääset niistä mainoskatkoista eroon. Eikö se oli sitten ekasta pätkästä joku sanoi noista, että huonosti katsoilla. Katseluajalta on tehty vaan keskimäärin 2 per pätkä, joten katsoille taas todella tylsä kisa, Kasperi sanoi.
Joo, mulle tuli myös tästä Nypyn yli oikeasta mieleen vähän Oittilan Tiidemannin paikka. Kyllä, niin on. Aina, että tämä on paljon kovavauhtisempi kuin Oittilan Tiidemannin paikka. Tässä on enemmän kyytiä kuin Oittilan. Niin, näin alla on paljon. kyllä kyytiä, joo. Pääntyhän tämä paljon enemmän kuin Tiidemannin paikka, mutta joo, on tietyllä vaikea tapaa sanoa sama. tuosta kamerasta, mutta joo. No, katsotaan vaan, miten tuo vastaan tuleva auto tuosta näkyy. Niin. Tämähän kääntyy melkein 90 verran. Niin varmaan joo. No, mennään eteenpäin. Joo, tosiaan navetan taakse kanssa kääntyy yllättävästi ja semmoinen sumppu tulee siellä. Siinäkin ikävästi kamera heilahtaa juuri, mutta... Tämmöisessä mutkassa, samantyylinen mutka, just tämmöisen navetan, joka pienempi navetta, niin Harri Rovanperä Toyota Corolla roikkui semmoisessa vasurissa leustuneen ekolla. No niin. Vuonna joskus nakki ja paperi, kun nyt ruvettiin puhua näistä paikoista. Varmaan siellä, siellä Matomäen tiellä taitaa olla se navetan kiertomutka. Joo, mutta se navetta on paljon pienempi kuin tämä navetta. Joo. Se on yksi kolmas. Se on tuosta ennen tuota vihreitä ovea puolet matalampi. Niin just. Ihan samanlainen paikka. Joo, sitten mennään taas pikkutiellä vähän niin kuin Shakedownissa, ettei ole risteystä, vaan mennään sitten tämmöiselle kärrypolulle. Ja... Sitten käännytään tota toisenlaiselle metsäautotielle, missä mennään sitten muutamakin osa ihan täysin. Okei. Mutta tässähän on nyt niinku järkeä tähän mennessä tällä pätkällä. Tämmöisestä... Tämä on tosi hyvä pätkä kyllä kokonaisuutena. Tässä tämä on vaihtelua koko ajan. Ja tässä on nyt semmoinen kans vähän samanlainen, mitä oli sen Shakedownin, se keskimmäinen tie, että tässä on semmoisia pitkiä mutkia. Oi, mikä pitkä mutka. Makee. Tästäkin just vaikea sanoa, että niinku kuinka tiukka se oikeasti on, että tarviiko siihen kauhean niin poikittain heittää, mutta... No Lenni vetäisi ainakin ihan kahvaajalla. Tätä pätkää kannattaa odotella. Ja sitten tavallaan hauska se, että on myös niinku lauantain eka pätkä, että se eka mutka siellä, että se on niinku... Siihen ei ole hirveästi vielä ranteita lämmitelty. Olisiko siinä Bertelin kutsumamerkki siinä paikassa? Voi olla, kyllä. Hei, mä oon just Ralli kolmosella opetella suoraan ajoa. Mahtavaa, Lenni. Mahtavaa. Sitten alamäki ja risteys. Vai missä kohtaa se on menossa? Tai missä kohtaa se 4.45. Joo. Kameramiehellä ei mennä tilannetta, sillä heiluu toi helvetin kameratelin. Joo, no tää on järkevästi käsivaralta kuvattu. Jossain toisella videolla sillä on, että kaveri istuu kyydissä ja kuvaa siitä, mutta... Se pitää itse kameraa tuossa. Niin, ei ole ehkä yhden niin kuin tiedä, mitä Ruotsin poliisi olisi tästä mieltä, jos tulisi katsoa, mutta ihan hauska alamäki jarrutus takapiikkiristeykseen. Joo. Sitten mennään vähän pienemmälle tielle ja sitten on vähän... Eikö tämä ajettu vastakarvaan? Ei ole. Oletko varma? Tämä on sitten... Ei ole. Siis olen varma. Pienempää tietä, tässä on ehkä pari tiukempaa mutkaa. Tämä on ihan hauska osuus kanssa. Ja siis nimenomaan se, että tässä on pikkusen vaihtelua, kun sillä edellisellä ei oikein ollut mitään. Kovaahan täälläkin mennään, mutta ei ole niin niitä jarrupaikkoja. Toi tuli vähän syliin tää vasentusta. Tää muistuttaa sitä pätkää, millä Elvin ajoi ulos, niin toistepäin paikotella. Ah, se oli just se kovavauhtinen pätkä. Joo. No kyllä ainakin tuo edellinen tie, missä on niitä pitkiä mutkia, niin se ainakin oli just tästä hyvin samantyyppistä. Ja siinä oli just tiukkoja takapiikkiristeyksiä. Kyllä. Sitten tämä pätkä loppuu, tulee vielä risteys isolle tielle ja sitten on maali heti sen jälkeen. Että tämä oli niin kuin nyt aika lyhyt pätkä sillä. No, tämä on oikeasti, tätä odottaa. Kyllä. Tämän kattomista. Se voisi olla, että mä vielä lähden paikan päällekin. Mä vielä tiiin. Tuossa tuli yksi kysely äsken, että... Sillä mä vastasin tuossa ennen lähetystä.
Kuinka moni muuten chatissa oli, ja teitä on siellä 207 kappaletta ilmeisesti, niin kuinka moni on tutustunut näihin videoihin, mitä Antti on tehnyt, tai tähän blogiin niin kuin ennen tätä lähetystä? Tai kuinka moni ylipäätänsä tutustuu MM-ralleihin katsojana silleen, että katsoo vanhoja videoita ja tutkii paikkoja, jos ei paikan päälle ajamaan? Jontsi, tämä on lauantai-EK ja tämä on rallin paras EK. Ei, jos siellä on Hartsa ihan helvetisti lunta. Nämä on kuvattu kauan aikaa sitten. Nämä on varmaan jo joulukuussa kuvattu. Minä välillä, Atte. Aika harva. Ainakaan ei uskalla sanoa. En katso, katon vasta kun ajavat. Okei, no niin. Hyvä koripallofani, että kerroit. Kiitos siitä. Tsekkasin tuon Antti-videon tubesta ja katselupaikkoja vähän sen perusteella hahmotteli. Ei vaan ole kyllä mitään kerroja, miten ne on välitietoa aurattu. Kasperi, käyttäjä nimi Kasperi MJ, tuntuu olevan aika hyvin tiedossa. Otappa siihen yhteyttä. Tutkitaan yötä päivää. Usein Antin blogiin ja Twitteriin. Umeos, koripallofani. Tulee seuralta, jos kerkeä muistaa. Noniin, mahtavaa. Hienoa. Noniin, jatketaan. Joo, seuraava pätkä. Tässä ei ollut mitään enempää ihmeellistä tässä lopussa. Joo, tämä oli vaan niinku kiihdytys ja maali jossain tässä sitten heti. Mutta... Okei. Okay. Seuraava pätkä. Joo. Seuraava on taas uusi pätkä ja pisin pätkä. Tähän voisi ehkä pistää sen 2x, kun tämä on pidempi video, mutta katsotaan tästäkin niin valikoituja osuuksia. Sanot vaan, mihin tässä mennään, niin katsotaan. Niin. No niin, ihan alussa on taas, niin kuin, eka mutka on taas kerran paras mutka. Ootko valmis? Joo. NYT nyt. Vittu, täällä kun musiikki soi. Jaha, heti tulee joku paikka vai? Vasen tästä, ei kun oikein. Oho! Joo, toimii. Mä otan uudestaan. Et siis taas olisin, sama juttu, että... Mä olisin lähtenyt mennä vasemmalle. Niin. No, sitten se kylätietä mennään. Tässä keskikokoista kylätietä. Ja tässä on muutama aika hauska mutka. Että tosi kova vauhtista, mutta sitten niin kuin muutama semmoinen tosi tarkka paikka. Tuossa oli alussa noin pari vähän tiukempaa mutkaa. Mm. Sitten... Jossain kohtaa tulee semmoinen, että mennään alamäessä semmoista tosi semmoinen oikein mega sumppu tai tupla tripla sumppu, että tulee niinku peräkkäin oikeata ja vasenta koko ajan. Taas niinku hankala arvioida sitä, että miten nuo penkat tulee vaikuttamaan semmoiseenkin, että tulee tässä 1.49 se mega sumppu. Tulee nyt. Oho, no nyt on megasumppu, joo. Miten mä oon sua edellä sitten? Mä pysäytin hetkeksi. Aivan, no niin. Mulla on nyt 2.010 nyt. Jes. Joo, sit mennään. Toi oikein, oota. 2.20. Pysäytäpä 2.20, katsotaanpas tää. Taas vähän vielä taaempaa. Toi vähän pokkaa alta pois, ei nyt mikään megapaikka, mutta vähän tolleen kirraa niin kuin nopeasti alta pois. No niin, joo, tässä on monta sellaista. Niin, mä oon 2.30 pysäytä. Joo. Niin, tässä on varmaan sellaisia tavallaan niin kuin nuottirallin paikkoja, että tullaan niin kuin kovaa, mutta sitten se saattaa yllättää, jos on nuotti väärin, niin sitten mennään. Siinäkin oli kelkkaparkki vasemmalla, niin siima tulee siihen oikeaan. Mutta ei nuottikisossa se siima on nyt aika toissijainen asia. Mutta tosiaan tullaan aika kovaa ja sitten mennään silleen taas vähän silleen niin kuin yllättäen. Etumista oikein, joo. Joo, mennään pienemmälle tielle ja tämä on sitten sellaista niin kuin megakulmikasta, että tässä on niin kuin vaan pelkkiä 90 ja suoria. Että tässä varataan joku kilsan suora ja sitten käännytään pitkä vasen. Se ei ole välttämättä mikään runkipaikka, mutta voisi olla aika hauska paikka olla katsomassa, jos sinne saa mennä. Mm.
Jos on talo, niin eiköhän noin se olisi mennyt. Joo, sitten joo, kyllä. Pieni nyppy vielä, mikä keventää ennen. Ja... Joo. Sitten taas pitkä suora ja sitten toinen 90 ja sitten käännytään metsäautotiellä. No tämä nyt on ihan ok vielä, vaikka tämä on tämmöistä kaasupohjassa, niin tämä nyt ei ole kuitenkaan ihan, mennään ylös tai alas sentään. Tässäkin on muuten paikka. Toi on ihan selkeä, se on siis, niin oikea tuo alamäessä, siis tämä on ihan selkeä, joo, että täällä on jotain, mutta sehän kääntää, tulee vähän ja sitten se kääntää uudestaan ja sitten se on väärinpäin kallellaan. Tuohon mä menisin kattoon. Mitäs Kasperi on mieltä ja muut ammattikatsojat? Olisiko mä yksinään tuossa notski ja makkaran kanssa? Tässä ei mitään voi käydä, niin tää on siitä. Tuonne voisi mennä ehkä vähäksi aikaa katsoa. Tuohon tulee toi, kun tuossa käännytään takapiikestä, niin sinne ei tavallaan pääse, koska sitten se pätkä jatkuu myöhemmin sitä samalla tiellä eteenpäin. Okei. Okay. Että se ei ole ihan helppo päästä sinne, mutta taas vaikea näistä sanoa mitään, että mihin pääsee ja mihin ei. Aivan. Niin, Sigma, sitä varten käytetään keltaisia laseja lumiralleissa. Mutta varmaan tosiaan helpompi ehkä sitten tulla tuolta pätkän maalista ja sitten kävellä se. Siinä on niin kuin kilsa maaliin ja sitten on niin kuin varmaan joku toinen kilsa käveltävää sellaisella osuudella, missä ei ole pätkä, niin sitten siitä pääsee tuohon. Okay. Voisi ehkä olla tehtävissä. Yeah. Tämä menee tuolla jossain pikkuteillä, mutta siis kun käännyttiin sen pikkutielle, niin aluksi oli semmoista niin kuin kovavauhtista pikkutietä ja sitten käännyttiin tälle tämmöiselle kärrypolulle. Tämä on ensin on sellaista niin kuin teknistä menoa ja sitten tämä ruvetaan menemään aika kovaa nyppyä nyt. Tämä on aika hauska tieosuus, että tämä on niin kuin tälle pätkälle sellainen niin kuin hyvin omaperäinen juttu ja tuo niin kuin vähän jotain luonnetta. Tässä on aika paljon tuommoja hämääviä paikkoja ollut. Joo. Hämää silmää, niin kuin ainakin tässä videolla nyt, kun ekaa kertaa katsoo. Niin. Mutta tämähän on vähän semmoista tunturin tyylistä ristilampea. Joo, sarjata. Kyllä. Mutta sitten kun tältä tieltä päästään pois, niin sitten se palaa taas siihen sen edellisen uuden pätkän tyyliin, että vedetään vaan niitä niin kuin ihan suoria teitä risteyksiä, että sitten tämän jälkeen ei enää ole mitään. Jos korkeat penkät ja kovat, niin ei sieltä kukaan pääse pois. Kyllä. Ja ei pääse kuulemma maalista sisälle. Tässä se taas nähdään, että ei kannata ruveta katselupaikkoja jakeleen, jos ei tiedä. Ei pääse maalista sisälle ennen sulkua. Vai mitä, Joonas? Kohta kilpailujohtaja taas kertoo radiossa, että siellä se Antti kertoi striimillä, että tänne sai mennä. Pääsee hänen sulkuun menemään. Niin, mutta ennen jalkaa. Sulkuun. Ennen tukset sulkuun. Jalkaa. Kaivatte sen sinne, sen auton. Aivan tuosta noin pitkä matka tuolta Iholtatieltä. No, mutta ennen sulkuun isolle tien, vai sulkeeko sen ison tien niin kuin vuorokautta ennen? Mun mielestä kaikki pätkät suljetaan edellisestä neljältä. Jostain osu silmään tämmöinen. No mut Kasperi tosi rallifanina, niin teltta mukaan ja sinne niin. Joo, Kasperilla sama tieto. Antti soittelee Ruotsilla ralliradioon ja vastailee kilpailujärjestäjän väitteisiin ralli Ruotsilla. Kyllä. No niin, nyt ollaan 9 minuutin kohdalla, jos haluat tasata. Joo, mutta ei tässä ei enää mitään näyttävää kyllä. Ai jaa. Okay. Voit sä heittää sitä videoa johonkin tuonne loppupuolelle ja katsoa, millaisia suoria siellä on, mutta niin kuin, tässä oli nyt kaikki mielenkiintoiset jutut, että loppu on sitten vaan niin kilsojen vuoksi. Täällä oli myös yksi hämäävä risteys, mutta sekin todennäköisesti on sitten siimojen takia sillä, että ei se mikään ole edes viimeinen rallin paikka. No niin, tuossa on tämä joku pieni risteys. Tämä on siis eka pätkä, mikä muistuttaa tunturin. Joo, just se menikin tuossa tunnolta ohi se kyseinen oikea. Tämä on vähän tunturimaisemaa, niin kuin, siis tien tyylisestikin. Vähän kuin oltaisiin Sarrio ristilampi akselilla. Aina puut on liian pitkiä, mutta... Mm. Joo.
mennään ihan tänne loppuun, kun siellä mitään. Ai, sitten tulee jotain helvetin maantietä taas. Joo, ei tässä ole mitään nähtävää. Okei. Sitten on vielä yksi erikoiskoe, eikö niin, lauantailta? Lauantaissa, joo. Mä heitän sulle taas tuonne jonkun historic onboardin, että voi katsoa vähän millaista se... Noniin. Ettei tarvitse näyttää mitään laitonta sisältöä, mutta voidaan katsoa millainen se pakke on. Eihän toi ole laitonta toi, mitä, sanon, mitä me näytettiin. Ei, kun tarkoitan, että... Niin, pätkä! Niin! Onko jotain sanottavaa tästä ennen kuin ruvetaan katsomaan? Joo, eli sitä... Pätkän alkuosa on myös niinku rallin parhaita osuuksia, tai tämmöinen, mikä kääntyilee koko ajan, mutta ei ole mikään semmoinen syherrö. Tai just niin kuin sanoisin, että sweet spotissa sille, että onko se niinku semmoista jouheita vai teknistä. Niin... Joo. On muuten Jaakko kaksi kertaa sanottu tämän striimin aikana, että ei ole Emilin paikka tässä mukana. Jaakko, nyt tarkkana siellä. Mun piti just sanoa sulle, että nyt mitä sä puuhat siellä oikein samaan aikaan. Oot kattanut minä lähetystä ja sitten sä katsot jotain, varmaan jotain helvetin koripalloa katsot samaan aikaan. No, jatketaan. Audio, joku... kiitos seuraamista. Tämä tie on joku semmoinen vanha valtatie, mitä on joskus niinku hevosella menty keskiajalla. Mutta nyt se E4-tie on siihen rakennettu viereen, niin voidaan rallia ajaa sitten tässä. Mutta... Okay. Tämä on aivan helvetin hyvä tie kyllä. Aurinko paistaa kivasti silmään, ettei näkyä yhtään mitään. Mä nopeutin vähän, niin tää historikkimeno näyttää aika kovalta. Tulee samalla vähän aeroa lisää, kun tavallaan se fysiikka muuttuu luonnottomasti, kun menee mutkista vaan ja pysähtyy. Ja... Kyllä. Tää muistuttaa vähän tää alku viime vuoden perjantai vika EK:ta. Tää on viime vuoden perjantai vika EK. Onko? Joo. No niin, ihme, että se muistuttaa sieltä. Ja siis tämä video on, eikö tämä video niin kuin ole jopa sieltä hissasta, mikä ajoi siellä niin kuin okay. PRC-vetojen välissä? Joo, mä kyllä katsomaan, että tämä muistuttaa ihan. Vielä sitä tunnistaa, saatana. Tässä oli se yksi risteys, eikö ollut, missä noin meni penkkaan oikein? Joo, tämän 6 kilsaa mennään tätä ja sitten tulee risteys oikein. Mm. Ja siinä sitten, kävi porukkaa penkossa. Sitten mennään semmoiselle metsäautotielle, missä mennään taas niin kuin vaan ihan täysiä. Mm. Käydään niin kuin heittää semmoinen ketulenkki, missä joo. Ajetaan pelkästään vaan täysiä. Sitten siinä on niin kuin keskellä yksi risteys ja sitten taas palataan tälle tielle vielä. Kyllä. Mutta tämäkin on niin kuin ihan ok pätkä, koska tässä on niin suuri osa tätä mahtavasti kääntyilevää tietä. Sitten siinä välissä vaan on hyvin pieni rytmin muutos, että tavallaan sekin on jossain määrin niin kuin haaste sille, että pystyy sitten niin kuin vaihtamaan siihen rytmiin, että vedetään ihan täysiä ja sitten vielä niin kuin palaamaan lopussa siihen. Samaan rytmiin. Kyllä. Olisi varmaan jo pitänyt Mika vähän hidastaa, jos mun video olisi katsottu. Mene lenkille, Teemu. Olen käynyt jo. Mutta tää on hyvä pätkä. On joo. Roope Korhonen voittaa ralli kolmosen vai? Jos pysyy tiellä. En mä olisi kattanut. Siellä on junnut. Joo, mutta ei junnut ketään. Ei siellä ole ketään. Ei ole tänä vuonna ketään. Se on surullista. Siis junnojen taso on tänä vuonna todella huono. Valitettavasti. Joo, onhan toi Roopelle ihan niin kuin tavallaan, ei sillä ole muuta kuin hävittävää. Että kyllä niin kuin, että jos ei mitään mokaile, niin kyllä se on ihan niin. Voiton paikka. No. Meillä on sitten, niin, sano vaan. Herranen ja Kallio on sitten suomalaisista ja sitten muuten nämä on ehkä vähemmän lumispesialisteja. Munsteri ja Ruotsissa kauden ainoa JVRC-kisa. Munsteri on nyt väärässä paikassa väärää aikaa. Hyvä, että opettelee toki, mutta ehkä tuo VRC 2 nyt ei vielä, mutta se, että se ajaa tänä vuonna jollain VRC:llä, niin... No joo, mä oon ihan samaa mieltä. Voi että äiti ja voi isä, mitä olette mennyt tekemään. Todennäköisesti vaan niin kuin... kolauttaa sen uraa silleen, kun se väärään menee liian suuntaan. Aikaisin sinne sitten köröttelemään ja tulee kallis keikka, mutta... Kyllä. Ei herranen ja Kallio ajas samalla sivulla. Uusi Oliver Munster siis. No ei se nyt ole mikään runkia. Ei vaan riitä, vauhti.
Kattokaa nyt, kato vaikka Jaakko Monte Carloa, asfalttimies, ja paljon se jäi saatana tolle formolle. Mm. 3 minuuttia. Mutta joo, kaikki muistaa varmaan tämä EK, kun minäkin muistan. Sitten on lauantai taputeltu, eikö niin? Sitten joo. Uumea sprintti, mutta tämä on tai tämä. Sitten on se pitkä uuma, ja niin, pitkä voidaan uuma, tietysti sitäkin nyt vähän katsoa sitä alkuosaa, että se nyt on niin kuin, näkyy tuossa karttakuvassa, että siellä on niin kuin ihan sairaan pitkiä suoria. Ja tosiaan sitten se eka risteys tulee nyt sieltä eri suunnasta kuin viime vuonna, että se on ehkä pikkusen helpompi sitten, ei mene jarrutukset pitkäksi. Aivan. Mikä on VRC-auto huippunopeus sorolle ja asfaltilla 200 kantturissa? Onko siinä, ei ole rajoita turvallisuudesta vai laatikko? Välityksistä johtuvia asioita, Oudi. Ajettavuuteen ja siihen, että mikä on hyötyä. Hyöty sille, että sulla on kuinka kovaa sitä mutkia oikeasti voit ajaa. Ja kiihtyvyys sitten, ja kiihtyvyys niin kuin jostain 60-120 ja kaikki tällaiset asiat. Silloin kun oli ne yli 2-litraiset VRC-autot silloin vuonna 2010 ja sitä ennen, niin niissä oli niin paljon enemmän vähentynyt, että niissä pystyttiin käyttämään sellaisia välityksiä. Että joo, silloin mentiin pitkälle yli 200. Mm. Mutta 220 taisi mennä silloin. Niin, sitten kun tuli nämä 1-6, niin sen jälkeen ne ei ole enää kulkenut sitten 190 kovempaa. Jaakko, ei mulla ole mitään sanottavaa. Joo, Milneri tietää. Joo, mutta se on niiden markkinointi. Ei ne voi sanoa mitään muuta. Ei tietenkään voi sanoa. Se oli vaan ikävästi sanottu. Luiko sä, Krisse, tuo jutu? Joo. Kun se sanoi siinä, että ei se Skoda ole hyvä, vaan Kryösin on hyvä kuski. Kyllä. Tavallaan niin kuin sanoi siinä myöskin, että Furmo oli vaan paska, kun ei pärjännyt. Nimenomaan. Kyllä mua vähän nauratti, kun mä luin sitä juttua. Tai ei naurattanut, hymyilytti. Niin. Ehkä. Juuri nämä kommentit. Ei se auto ole hyvä, kuljettaja on hyvä. Aivan. Mites se teidän kuljettaja? Mutta toivottavasti M-Sport saa hommaa jotain ryhtiä myös R5, koska sitähän tarvitaan sitäkin merkkiä. Vaikka sillä nyt kuinka ihmiset naureskelee, niin me tarvitaan lisää merkkejä tuonne. Jos M-Sport lähtee helvettiin R5 kanssa, niin ei sekään ole hyvä. Niiden tarvitsisi vaan tehdä uusi, kun se on aika vanha. Kokonaan uusi auto. No, kun se ei ole edes hirveän vanha, se on 5 vuotta vanha. 19 Jyskälään taisi tulla. Mutta eikö samana vuonna tullut Skodan se Evo-malli? Mm. Että Skoda on tavallaan nyt niin kuin siitä tehnyt uudemman. Niin. Uusi auto pitäisi tulla. Jossain kohtaa ne puhuu, että ne tekisi uuden auton, mutta en tiedä enää mistään mitään. Miksi tehdään uutta, kun bisnes vieläkin toimii vanhalla ja ihmiset vuokraa? Mutta goofy, kun ei ihmiset toimiva. Vuokraa. Niin, ei se ja ei toimi edes vanhalla. Viron testikisa tuli uusi, olin paikan päällä, kun Teemu ajoi sillä, ja voi herran siuraa ja varjelle, millä sitä se oli katto. Sorolla nostaa takapyörää 90 mutkassa ja ajoit risteyksiä kolmosella. Niin. Oho. Ruotsissa on viivalla 19 Skodaa ja 1 Fordi. Kyllä. Joo, mutta se ei ole onneksi minun mure. Yksi Fordi. Kuka on uskaltautunut Fordilla? Joku ruotsalainen. Virves, eli sekin on Fordi. Virves. No sille ei ole vaihtoehtoa taas sitten. Niin. Tai olisi ollut vaihtoehtoa ajaa sitä ralli kolmasta, niin kuin Sami teki. Että ajaa sitten Skodalla PRC2 ja ottaa ilmaiseksi ne ralli kolmas kokemukset sitten. Se oli mun mielestä Samilta ihan hyvä veto. Ihan katkeskohan mulle. Ei katkenut. Aa. Niin. Virveksen ura kyllä haudataan tuossa aika pitkälti. Jaa, ei ole enää vaihtoehtona ottaa sitä ralli kolmasta. Okei, no sitten. Joo, meillä on vielä Giflar Rambo, iso kiitos seuraamisesta. Meillä on vielä yksi pätkä, eli se mitä sä oot vähän kattonutkin jo sieltä. Westerwijk, otan se alkuun. Tämä on tämä uusi pätkä ja tietysti voitaisiin tässä kohtaa myöskin kommentoida sitä, että meillä on
5 kilometriä, mikä on sinänsä ihan siistiä. Nykyään nämä pitkät pätkät on harvinaisia, vaikka eihän nääkään vielä niin kuin hirveän pitkiä ole, mutta niin harvinaista, että olisi yli 30 kilometrin pätkiä, niin nämäkin tuntuu jo siltä, että ne on ihan maratoneja. Mm. Ja sitten meillä on sunnuntaissakin 63 kilsaa, eli ajetaan tämä Västervik kahteen kertaan, ja sitten vielä tuo Uumaja, niin siinäkin on ihan hyvin vielä tekemistä. Et nyt on vielä sitten, tämä Västervik ajetaan 2 kertaa, niin se ekan vedon jälkeen on sitten huolto vielä, että ei tarvitse ainakaan renkaita säästää sillä ekalla vedolla. Aivan. Mutta minkä takia tämä Västervik ei olisi vaikka sitten poveri? Super, se on no, tietenkin. Niin. Mutta joku kunnon pätkä pitäisi olla poveri ilman muuta. Ei tässä ole niinku... Ai anteeksi, mä oon 16 sekunnin kohdalla. Joo, pistäpä saman tien 1.16, koska tämä video lähtee tavallaan... Ai kun niin sä sanoit, joo, se lähtee siitä, se lukee sun blogissa. Joo. Joo. Tässä on lähtöväin. Joo. Okei, 3, 2, 1, vetoja. Ja oliko sullakin kaksinkertainen nopeus? Puolitoista, mä vaihdelin vielä. Mä otin tässä nyt pienen etumatkan. No niin, mutta tämä alkuhan olisi oikeastaan, että voisi mennä kaksinkertaisena, koska tässähän ei niin. Ole ekaan 10 minuuttia oikein niin kuin mitään. Sitten kun vääntää sille pienemmälle tielle, niin sittenhän tulee vähän niin kuin... On tuolla tokalla tiellä on muutamia kivoja mutkia, ja sitten siihen tulee yksi sellainen Y-muotoinen risteys, ja sen jälkeen on myös vähän ehkä ajettavaa, mutta sitten mennään taas aika kovaa. Mutta ihan eka tie, niin tässä ei tapahdu mitään. Ei. Ja tämä on taas semmoinen näitä... uusia Uumajan pätkiä, että tässä ajetaan kokonaan vain näillä metsäteillä, että tässä ei ole mitään, niin kuin, hädin tuskin näkyy missään mitään taloa tai peltoa. Aivan. Niin, ja sitten näitä helvetin pitkiä suoria. Ja sitten taas 90 taas mennään. No joo. Joo, tosiaan tässä rupeaa tulemaan tällaisia ihan hauskoja mutkia, että nämä, niin kuin, nämä on myös aika pitkiä tämmöisiä pyöreitä mutkia, mutta kyllä nämäkin niin kuin varmaan ihan joutuu jarruttaa ja kääntää ihan kunnolla, niin kyllä. Ootas, mä pysäytän hetkeksi. Joo. Kerrotaanko jotain renkaista, montako settiä, millaisia, miten valitaan? Huippu-urheilussa ihmettelen, että ei saisi ajaa koko ajan, kun uudet ei kestä. Mikä on pahin paikkatilanne? Nastat ja välillä sulaa ja jäät. 7 mm nastalla Oudi, eli tarkoittaa sitä, että se ulkonema on 7 mm. 1 nastatyyppi vain käytössä. Talvirenkaana. Kesäralleissa on 2 erilaista, sitten asfaltilla on 3 erilaista, Montessa on 4 erilaista, eikö? Joo. Ja kustannuksen takia rengasmääriä on rajoitettu niin, että sulla on tietty määrä renkaita viikonlopulla ja sun pitää osaa niillä tulla toimeen sitten se viikonloppu, se on kustannus. Mielestäni sekin muuttuu nyt tälle vuodelle, että niitä on niin kuin aina 28 rengasta ja 7 on minun samat. Mutta samat tuolla, renkaat, että... niin että se shakedownin renkaat ei ole siinä mukana vai on mukana? No siis ne, mitä käytät shakedownissa, niin niitä sun täytyy käyttää myöskin rallissa, että se saattaa vaikuttaa, että säästellään shakedownilla sitten. Mutta niitä on nyt, että aikaisemmin siinä oli joku sellainen laskukaava, että kisassa voi olla 7 tilaisuutta vaihtaa rengasta ja jokaisen niihin saa 4 ja sitten vielä 4 shakedownille. Joo. Eli nopeasti laskettuna se niin kuin tekee, että jos on ne 7 renkaan vaihtopaikkaa, niin sitten saa 32 rengasta. Niin, kyllä. Eli siis, niin monta se oli 5? Ja tavallisessa asfalttirallissa sulla on hardi, softi, intermediatti. Ei ole intermediatti. Ei ole intermediatti, eikö hardi ja softi, anteeksi. Sitten on se saderengas, niin. jos on ihan monsuuni, mutta sitten se pitää olla monsuuni. Mm. Ja siis se softi on, Oudi, semmoinen, että sillä ajetaan sateellakin hyvin, hyvin pitkään, se on niin pehmeä. Soralla on hardi ja softi, ja kumpi niistä on primary-rengas, mä en tiedä, onko tänä vuonna sitä enää sitä sääntöä, että toinen on primary-rengas, niin sitä primary-rengasta on enemmän ja sitten sitä toista on vähemmän. Joo, ja tosiaan lumirenkaatkin on semmoisia, kun joskus ne oli semmoisia ihan kapeita, niin nyt niiden niin, täytyy olla näille samoille vanteille meneviä, niin ne on aika leveitä, niin se on vähän erityyppinen homma. Saderenkaita ei sinänsä ole muuta kuin asfaltilla erikseen, soralla ei ole saderengasta erikseen. Renkaita ei nykyään enää saa leikata. Mitäs muuta sä kysyit? Mikä on pahin paikkatilanne?
En osaa ihan sanoa, mitä tarkoitat, mutta semmoinen, mitkä kääntyy yllättäen pois alta tai kiristyy yllättävästi tai kapenee yllättävästi. Tai, vai liittyy renkaisiin? Että kun nastat ja välillä sulaa ja jäätä ja silleen, että miten ne... Niin kuin... Sitten kun nasta rupeaa kääntyy alta pois, niin se on ehkä se huonoin tilanne, että sulla ei ole pitoa. Tai sitten jos on syvä ura, syvä jääura ja se nasta ei yllä siihen, niin sä meet ihan pulkkana. Joo, se on leveä rengas, joo. Näissä on aika kohtuullisia nämä kilsamäärät sille, että niin perjantai-lenkillä ajetaan 50 kilsaa, lauantai-lenkillä ajetaan, mitähän tuosta nyt tulee, joku 60 kilsaa. Ja sitten tässä sunnuntaissa oli vielä renkaan vaihto keskellä, että ei ihan hirveästi varmaan renkaan kulma ole ongelma. Joo, ei. Että niin kuin kaikkein pahin paikka on tuo lauantai viimeinen Uumajan pätkä, että sitten on niin kuin ajettu ensin 60 kilsaa niitä metsäpätkiä ja sitten vielä se 10 kilsainen Uumaja. Aivan. Ja rengaspaineet, Joonas, niin 1,65, ehkä jopa 1,6 leveä. Mä en tiedä enää kapeiden renkaiden, kun en mä ole kapeiden kanssa ollut toiminnassa pitkään aikaan. Mut leveä Pirelli, niin 1,6 jopa lähtöpaine. Ennen EK:t. Aika alhaisilla paineilla. Ja on vapaa valinta sääennusteen mukaan. Totta kai on vapaa valinta. Sitä ei paljon sää, tai katsotaan totta kai sääennustettakin, mutta siellä on säämiehiä pätkillä ja kavereita pätkillä sen takia, että saadaan ne pätkän olosuhteet, koska pätket saattaa olla tosi kaukana huoltoalueesta, niin se sää voi olla ihan eri pätkillä kuin mitä se on huollossa. Nyt täällä Ruotsissa ei voi tehdä mitään rengastaktikointia muuta kuin se, että ottaako 5 vai 6 rengasta. Esimerkiksi perjantaina, kun on aika lyhyt lenkki, niin voisiko olla, että kannattaakin ottaa sitten vain se yksi varapyörä, että se on kevyempi auto. Kyllä. 25 kiloa kevyempi. Jatketaanko videot? Joo, voidaan jatkaa. 308 kohdassa olen minä ja lähtee nyt. Sattumalta olin pausittanut ihan tässä samaan kohtaan. Noniin. Kohta eli tulee... nyt oltiin tässä niin kuin pätkän toisella tiellä ja kohta pitäisi tulla niitä mun mainostamia mutkia. Nyt rupeaa aika, tulemaan, muistan tuo auto. Aika suoraan on tässä menty, mutta... Niin on. Tässäkin ehkä pikkusen toi kamera vääristää, että koko ajan niin pikkusen kääntyy, mutta ei näyttäisi ehkä miltään. Mutta sitten tulee niitäkin paikkoja, missä se niin kuin ihan oikeasti kääntyy. Sitten mutka on tosi pitkä. Ainakin tämä oikea oli semmoinen vähän niin kuin tiukempi. Ja seuraava oikea ja sitten vasuri. Joo. Tässä on hyviä mutkia kyllä ihan. Viime vuonna oli sen yhden pätkän lopussa oli semmoinen, että ajettiin just semmoinen kilsan mittainen suora ja sitten se oli semmoinen pitkä vase ja sitten oli hauska olla ja sitä seurata, että kuka ajaa sen nostamatta. Ja sitten lopulta Kalle veti sen nostamatta, muistan. Mutta sitäkään pätkää ei ajata tänä vuonna. Ei niin. Varmaan kohta tulee se Y-muotoinen risteys sitten. Se ehkä vähän tulee silmille, mutta joo, nuotti ihan. On pitkää suoraan kyllä. No. Siinä taas sitten voi katsoa somesta, että onko tullut kommentteja tai Tinderin matcheja. Tässä voidaan myös miettiä, että missä voitaisiin järjestää sitten lumiralli, kun ei tämä oikein täällä Uumajassa pitänyt oikein niin kuin hyvä. Niin. Rovaniemi ja täysin uudet pätkät. Mitä ei ole SMS-sä. Sehän se paras olisi tietysti, jos Suomessa voitaisiin järjestää 2 kisaa. Nyt tuli se risteys muuten. Niin tuli joo. Ja sitten tulee taas vähän enemmän teknistä ja kapeampaa, mutta en tiedä, Norja voisi olla hyvä vaihtoehto, mutta täytyisi ehkä vähän kysyä niiltä norjalaisilta, että kuka teistä haluaisi järjestää sen. Ja
On sen näköistä, että kun lähtee, niin akku lentää. Itäralli voisi olla hyvä. Moni on sanonut tossa. Siellä on hienot tiet kyllä talvella. Onko meillä Ontsa paikalla? Ei taida edes olla. Ei, koska olisi varmaan, Ontsa olisi olisi varmaan hikkunut. Niin. Kyllä. Oliko sillä joku syy, miksi Kanada, anteeksi, mä vastaan, puuttuu sieltä kulttuuri, sieltä puuttuu kulttuuri ja sieltä puuttuu kulttuuri ja sieltä puuttuu kulttuuri ja sieltä puuttuu järjestäjät. Suurin ongelma Amerikan, Kanadan mantereella MM-rallin järjestämisen on järjestäjän puute ja ammattitaito. Ja sitten ehkä se katselukulttuuri, että siellä on totuttu enemmän katsoa niin kuin ratakisoja. Että... Kyllä. Ja sitten, tai ainakin joskus, mä ehkä muistelen jotain Juha Piirosen selittämää, että ne kaikki vakuutushommat ja semmoiset, että siellä on järjestään pakko oikeasti taata, että yleisölle ei käy mitään, että sitten ne korvaussummat voisi olla niin valtavia, että sen takia ne sitten pistää yleisön niin kauas karsinoihin, että ei varmasti käy mitään. No, vähän tietää tuota Amerikan logiikkaa, niin sä varmaan jaksat, maksat 100 miljardia jollekin, jos jollekin niin käy jotain. Nyt voidaan kelata video tuonne kohtaan 9.25, kun mennään sinne pienelle tielle. Joo. Nyt oikea risteys ja vasen risteys. Tuplaristeys ja kärrypolulle. Joo. Tämä oli ihan mielenkiintoinen näköinen osuus tämä. Tässä käy niin oikeastaan tapahdu mitään, mutta kun tämä on niin kapeata ja sitten en tiedä, miten ne lumivallit sitten vielä tähän lisänä. Oli tässäkin pari ihan hauskaa, tästä vähän nypyn yli mutkaa, mutta tietysti vauhdit ei tule kovat. Ei. Riippuu myös tietenkin sit vähän, että miten se lumimäärä nyt vaikuttaa tähänkin tiehen, että jos siellä on metri oikeasti lunta tai mitä ikinä, niin sehän on ihan tähän vielä kapenee tämä tietä sitä entisestään vaan. Kyllä, ja sitten se, että tämä on varmaan sellaisia teitä, että ei niinku ihan joka päivä kuljeta ja aurata, että varmaan sitten vaan niinku kisaa varten vedetään auki. Mm. Verrattuna sitten siihen, niinku, kun ajettiin Vermlannissa, niin suuri osa niistä teistä varmaan oli sellaisia, että niissä oikeasti liikuttiin. Kyllä. Toki täälläkin on niitä, missä niitä talonpihojakin on sellaisia, että niihin oikeasti niin ajetaan päivittäin, eli se aurataan jatkuvasti. Mutta kyllä. Näissä se vaikuttaa sitten ihan siihen pohjaankin, että kun sitä ei ole ikinä tampattu, niin sitten sieltä tulee sora esiin. Niin, juuri tämä. Tämä on myös vähän semmoinen väkisin tehdyn oloinen EK ehkä nyt vähän. Nopeuksien takia jo otettu tämmöinen tosi pieni kärrypolku tähän, mutta... Mutta kyllä mä ehkä olen sitä mieltä, että tässähän olisi ollut vaihtoehtona ajaa niin kuin tämä sama osuus vierestä isoa tieltä pitkin, mutta tylsempi pätkähän tämä silloin olisi ollut, että sikäli ihan hyvä, että on tämmöinen niin, kunnon rytmimuutos. No sekin on totta, joo. Mutta eipä tässäkään tosiaan hirveästi mitään tapahdu, että nyt rupeaa näkyy vähän jotain taloja siellä ja tie muuttuu vähän leveämmäksi. Sitten tullaan toiseen tuplaristeykseen ja sekin on ihan jännä paikka, vähän riippuu aurauksesta, että miten suoraan sen pystyy menemään, onko roskapönttö paikallaan. Kyllä. Sitten taas mennään tämmöiselle, tästäkin nyt pikkusen kääntyilee tämä tie. Tässä on jotain ihan ok-mutkia, ja sitten tulee vielä pikkusen teknisempi osuus, ja sitten loppuosa on vaan taas niitä suoria teitä. Että eipä tälläkään pätkällä nyt niin kuin hirveästi mitään ollut. Ja 25 kilsaa. No ei renkaat kulu. Niin, kun ei jarruta eikä kiihdytä. Niin. Niin. Eikä slatittele. Niin. Joo, vähän. No, on tämä nyt ihan, ei tämä niin huono, nyt kun tämän reitin katsoo oikeasti vähän paremmin niin kuin ekaa kertaa, niin ei tämä nyt ihan niin huono ole kuin mitä mä jostain kommenteista vähän niin kuin teki itsellekin ennakkoon ehkä asennettani. Okei. Okay. Ei tämä ihan niin huono ole, mutta... Mutta siis erityisesti nämä uudet pätkät, paitsi se yksi, se lauantain eka pätkä on mahtava, mutta sitten muuten nämä uudet pätkät, on, nämä kolme muuta on mun mielestä aika tylsiä. Hmm.
Mutta jos joku katsoo tätä videota, niin tässä oli myös tosiaan se, että se, joka tämän videon on tehnyt, niin se kääntyy tuossa 17.25 kohdalla väärään suuntaan. Väärään suuntaan. Mutta joo, tämmöinen kisa tällä kertaa. Mitäs sä odotat tuolta kisalta? No vaikea kyllä sanoa mitään muuta kuin, tai tavallaan Montesta tapahtui oikeastaan kaikki, mitä mä odotinkin, paitsi että mä olisin odottanut, että Növille olisi mennyt vähän kovempaa, mutta ehkä niin kuin Kalle tulee tietysti meneen kovaa ja toivoisin, että Esukki saisi vauhtia ja toivottavasti kanssa Breen saa vauhtia. Mm. Mutta muuten on silleen vaikea sitten, no Evans on kanssa tietysti kova sana ja se varmaan tulee olemaan Kallelle kovin haastaja. Pitääkin katsoa taas noin lähtöjärjestysasiat, että onko siellä kellään mitään. Eli Kalle, Neville, Evans, Tanner, Katsuta, Lappi, Lube, Breen. Sekin on se, että näitä autoja on hirveän monta, niin ei siinä niin kuin Breen on 8, niin on se nyt ehkä pikkusen sitten putsaantunut, jos on putsattavaa, mutta Lappi on 6. ja Tanner 4, että kuinka paljon se sitten vaikuttaa, niin sitä on vaikea arvioida. Millaiset olosuhteet oli lyhyt. Niin, millaiset olosuhteet on ollut? Otas yr.no ja laitetaan se. Laitetaan siihen semmoinen paikka kuin Vännäs, niin se menee lähemmäs niitä pätkiä, kun Uumaja on periaatteessa, niin kuin, ne pätkät on siellä niin kuin sisempänä, niin siellä ihan rannikolla se Uumaja. Niin. Siellä on vähän lunta luvattu lisää, ettei paljon. Tuo on siellä ainakin pakko, niin saako tästä pitempää? Poreka osaisi ehkä näyttää niin kuin pidemmälle. Me ei Porekakaan näytä torstaita pidemmälle, mutta tietysti vaikea se on ennustaakin niin pitkälle. No, pitää tätä seurailla. Mutta jos joku haluaa ottaa hyvän sääennustuspaikan, niin yr.no, sieltä löytyy hyvät. Kyllä. Mutta joo, tosiaan niin kuin näyttäisi tulevan lunta jonkin verran. Poreka lupaa jopa niin kuin enemmänkin lunta tuonne sunnuntaille ja maanantaille. Näyttäisi, niin kuin, että sunnuntaina 12 senttiä ja maanantaina 5 senttiä. Okei. No niin. Ja pakkasta koko ajan. On keppivaihteet. Keppivaihteet ja takavetoneet tekijämiehet erottuivat itsellä vähän kliinisen tylsää nykyralle. Nyt kun on Kalle, niin kiinnostaa vähän enemmän. Okei. Nyt ollaan kato vuodessa 23, että tekniikka kehittyy ja kaikki menee eteenpäin. Ei ole sentään niin puoliautomaattisia vaihelaatikoita, että jo segmentaalilaatikko, mikä on mun mielestä, no, mä oon sitä mieltä, että pitäisi olla rattivaihteet, mutta ehkä se on hyvä, että on tuommoinen vaihekeppisysteemi. On siinä tietysti yksi hajoava osa vähemmän, että niissä edellisissä versioautoissa aika usein se hydraulisysteemi niin jos jokin. Kyllä. Joo. Mutta kyllähän ne takavetosia pääsee vielä katsomaan, ettei niin ole pääsee. Mikään hävinnyt vielä. F-kuppi oli tosi vähän ilmoittautunut autoja, sen mä katsoin. 51 sanoi joku tänne, että joo, niin oli. Oli vasta ilmoittautunut. Se on tietenkin vähän sääli. Makuasioita, kun tykkää mistäkin. Me oltiin aikataulussa. Tässä kerätään hetki katsomaan jotain ihan muuta ja sitten tulee Lehtisen Jarmo. No niin. Voisin veikata, että koska hän on kartanlukija, niin hän tulee olemaan suhteellisen punktuaalisesti paikan päällä. Kysypä häneltä, että missä voitaisiin saada hyvä luminen MM-ralli. Täytyy kysyä. Mä saan tai että onko hän niin kuin mitä mieltä tästä Uumajasta? Joo. Kyllä ne varmaan kaikki kysytään. Tuonne oli aika paljon tullut kysymyksiäkin tuonne tonne valmiiksi, niin täytyy varmaan sieltä rupea katsomaan niitä tässä näin. Kiitos Antti! Kiitos myöskin, nämä on hauskoja sessioita. On, ja jos ette ole vielä ottanut seurantaa, niin YouTubessa siellä on näköjään 11 otti uuden seuraajan tämän tekoaikana. It gets faster now, niin sinne. Joo, ja blogi tietysti. Blogi tietysti, eli blogi on itgetsfasternow.com. Täällähän se on se sivusto. Sinne tulee joka MM-rallista ihan huikeita materiaalia.
Voittaja veikkaus Krissa ja Antti. En mä nyt rupea voittajan veikkauksia kertoa, koska se on kisa. Pistäisitkö linkin? Niin, siellä ne on ne. Mä oon ainakin pistänyt jo veikkaukset sinne Discordiin, niin Jaakko voi katsoa sieltä, mutta kyllä mä tietysti Kalleja veikkaan, että voittaa ja Suninen voittaa VRC2. Se olisi ihan suotavaa. Se olisi ihan suotavaa, kyllä. Mulla on näköjään, mun pitää rupea katsoa näköjään tota miittiä taas kuntoon, kun se on se jotain vittuilee tuossa taas. Joo, mä lähden tässä keittelemään iltapuuroja. Iltapuurojen keittohommiin. Minä en lähde mihinkään, minä vaan säädän ton kameran kuntoon, niin ottakaa sen verran. Mutta iso no kiitos niin. Antti, otetaan taas tota Meksikoa ennen, niin voisimme ottaa Meksikon. Tehdäänpä näin. Paikan päälle, niin sinne se pitää tehdä vähän eri tavalla, mutta tehdään se hyvissä ajoin. Kyllä, kiitoksia katselijoille myöskin. Kiitos Antti. Palaillaan. Palataan. Moi moi. Moi moi moi.